Viialan pitkiä saatana katuja. Siellä on crossari. Upis on kiinni. Katafori. Tossa oli joku vitun välitie. Siellä lukee Tampere 33 lempäällä 12. Eikä pussia näy, lähin tässä kävelee. Vittu. Viialan keskustaa, kun oli sitten voi sanoa. Akaani Viialan meininkiä. Vittu, siinä on omenapuu. Vanha kaivo. The Ring. Joo. Joku saatanan oksennus. Hässäkä tuli taas vittu. Viikonlopulta. Loppupäivä kesken. Kun rupes tulee pitkää sylkeä. Laitan nyt mulle riitti. Kurkkukin ihan saatana. Ääni ihan. Vittu, ei tuo aikataulua vittu missään. Olisiko tässä? Näistä mitä on tietenkin jotain paikallista paskaa. Joku saatana sininen lätkä siellä on, mutta ei sitä mitään ymmärrä. Toijala, Viijala. Junat. Pitäisikö junalla lähteä Tampereelle? Mä haluan pitää Viijalasta Lempäälää, saatana. Palvelupussi, Mätömäen risteys, keskusta, S-Market. Olisi niinku SS-Market. Tämmöstä paskaa se on. Moro moro. Se on... Hyi vittu. Sä ketään syytä muuta kuin itteeni. Tai en minä tiedä. Joku paska pöpö tullu. Jatketaan. Näin kuvia tunnelmia.